juhlapiiseen. Semmoinen aika-arvo, että attackiin päästään vähän enemmän pois. Joo. Joo, etupainen. Pitkästä aikaa eka kertaa, ettei tarvitse tulla demppeen. Ei sitä tarvi virittää, se on helvetin hyvä. Pitääkö sitä laskea sitä virettä? Niin, niin. Tuolla se kuulosti siltä, mutta joo. Ei se täällä se kuulostaa niin kuin just se, kun pitääkin. Eiku Tuomo. Et sä oot ihan mykistynyt. Jatka vaan ACD-siltä. Joo. Virveli. Joo. Kyllä tässä niinku vitsi aina toi teippirulla tai joku viritys sekoilu alkaa jossain vaiheessa. Tota niin, pitäisikö mennä seuraaviin? Joo. Pitäisikö jättää Tomit vikaksi, koska mä pelkään, että niitä aina tapuu säästää. En mä usko, että ne on hyvä syrjä. Kuulosti kyllä äsken tsekissä ihan lupaavalta. Joo. Katsotaan noin pellistääkin. Vedän komppia tonne. Tää on vissiin se yleishaitsu, normihaitsu. ACDC taas. ACDC, vasen. Nostan se sitten äänitellä, jos tähän heittää jotain. Tässähän oli tuossa, että tuli tuossa. Ei kun niin. Joo, tuossa. Ei tarvii. Mä laittasin vielä. Laita vaan. Mä oon pitkä. Meillä on vaikka ihan täydä. Onks tää se keskihetki? Oh, joo. Kyllä ja alapä leikkeriä. Potnia joka tapaa. Jos tää, onks tää? Se on talkbacki joo. Saatatko sä Tuomo, saat ihan niinku vasemmalt oikeelle kaikki peltejä? Ihan yksi isku aina. Tässä loppuu.